Täällä Lapissa talvella päivät on hyvin lyhyitä, jolloin se sähkön pitää olla toimintavarmaa, luotettavaa. Sähkö on tosi tärkeää, että jos sähköt menee, niin sitten ei työt etene. Joudut varautumaan ja näitähän on, että kun pohjoisessa ollaan, niin näitä tulee määrävälein näitä kylmiä talvia ja talvipakkasjaksoja, että niihin pitää varautua. Se luotettava sähköjakelu koostuu monesta useammasta pienestä asiasta. Tämä on Joulupukin kylä. Meillä on ollut alueella sähkökatkoksia, joilla me ollaan tavallaan täysin toimintakyvyttömiä ja kädettömiä. Eli käytännössä kaikki on sidoksissa sähköön. Toimintavarmuus pitää sisällään talvella sähkö, lämpö ja ennen kaikkea sitten kaikkien laitteiden, välineiden, koneiden toimivuus. Minä tosiaan valmistuin puusepäksi ja sen jälkeen menin paikalliseen puukkotehtaaseen töihin. Ja siellä sitten kun olin ollut vuosikymmenen töissä, niin päätin sitten perustaa oman yrityksen. Ja luotettava energia on tärkeä työlle, niin pystyy keskittymään siihen tekemiseen. Tuotteiden valmistukseen käytetään pääasiassa sähköllä käyviä koneita, vannesahaa, hiomakoneita, sorvia, kylväsporakoneita. Sähkö on tosi tärkeää, että jos sähköt menee, niin sitten ei työt etene. Se luotettava sähköjakelu koostuu monesta useammasta pienestä asiasta. Kehittynyt teknologia auttaa meitä paikantamaan viat, erottamaan ne verkosta nopeammin ja verkostoautomaation osana niin se nopeuttaa vianhakua, rajausta ja sitä myötä sähkön palautumista asiakkaalle. Luotettava ja toimintavarman sähköverkko ja hyvä vianhoito ja toiminta yhteistyökumppanin kanssa. Täällä Lapissa talvella päivät on hyvin lyhyitä, jos aurinko nousee ollenkaan. Niin silloin täällä tarvitaan myös paljon valaistusta, jolloin se sähkön pitää olla toimintavarmaa, luotettavaa. Lapissa on erityisen tärkeää, että sähkö on aina saatavilla, lämpö on aina saatavilla, koska täällä ollaan hyvin arktisissa olosuhteissa, kylmissä olosuhteissa. APP auttaa paikallisia sähköyhtiöitä toimimaan kestävästi ja luotettavasti tarjoamalla erilaisia koneistoratkaisuja, erilaisia etävalvontapalveluita, erilaisia digitaalisia ratkaisuja, erilaisia palvelusopimuksia. Pohjois-Suomessa APP varmistaa sähkönjakelun paikallisuudellaan. Eli Neve toimii täällä vastuullisesti pohjoisessa ihmisten puolesta ja sillä on monta toimipaikkaa Rovaniemellä ja sitten Nevellä on ammattitaitoinen porukka, joka hoitaa tätä toimintaa ja pitää laitokset kunnossa. Ja sittenhän toinen, meillähän tuotetaan myös sähköä täältä laitoksella ja pystytään ajamaan niin valtakunnan verkkoon, niin se tuo sitä varmuutta sitten toiminnalle kanssa. Kyllä, että mehän aika paljon, niin kuin sanotaan talviajat, varsinkin tämä isoin kulutusaika, niin tuotetaan sähköä, että me pystymme siihen vastaamaan aika hyvin. No, kyllähän se tuolla haja-asutusalueilla niin on tärkeää, että se sähkö tulee. Että kun on pitkät etäisyydet sitten vaikka lähempään huoltoasemaan tai kauppaan tai naapureihin, että kyllähän ne hyvin toisistaan huolta pitää ja ovat paljon tekemisissä ihan samalla lailla kuin mekin ollaan tekemisissä naapuriverkkoyhtiöiden kanssa ja muiden sidosryhmien kanssa. Ja tasapainotellaan siinä muuttuvassa tilanteessa sitten.